Moi ja tervetuloa mun videon pariin. Eli tämmöstä katsottais. Ja mä näin itse asiassa TikTokista tänään ja halusin koittaa heti. Mulla on jäänyt tosi vähälle tää vasemman käten soittaminen, joten mä kiinnostuin ja halusin katsoa millainen tää on. Ja miten tää multa onnistuu. Ja tätähän saa sit vietyä vaikka kuinka pitkälle, kun taidot kehittyy. Nyt mä äsken soitin hyvin yksinkertaisesti tänne. Mutta samalla sinne voi tehdä minkälaisia hyppyjä vaan tai kuljetuksia. Sitten kun kehittyy taidot. Mutta katsotaan mitä tässä tapahtuu. Eli tämähän on meidän kuvio. Puretaan tää osiin. Eli meillähän on pohjainen A ja A-kolmisointu, A-molli. Missä on 1, 3 ja 5. Kolmisointuhan jaetaan monesti, tai niin jaetaan numeroilla 1, 2, 3, 4, 5. Eli 1, 3, 5. Perusääni A, terssi C, eli 3. ääni ja kvintti E, eli 5. ääni. Mut nyt jos me katsotaan tätä, niin tämähän hyppääkin tänne ylös. Mutta meillä on täällä 3. äänenä sama C. Siirretään tai käännetään se oikeastaan, tää on käännetty sointu nimeltään. Niin käännetään se tänne ylös, jolla me saadaan sama A-molli, mutta meillä on täällä ylhäällä tää. Sitten kun me rullataan täältä alas, C oli A-mollin ääni, täällä on taas pohjaääni, niin periaatteessa meillä on 1 ääni vaan, joka ei kuulu tähän kolmisointuun. Ja siitä me saadaan tämmöistä melodiakulkua tai bassokulkua, miksei sitä halua sanoa. Ja jos mennään rytmillisesti, niin tämähän menee 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sitten me voidaan ottaa tähän toinen sointu. Eli otetaan F-duuri. Taas kolmisointu. 1, 3, 5. Käännetään keskimmäinen ääni tänne ylös. Ja rullataan sieltä alas. Pohjaääni, kvintti ja ääni. Ja me saadaan F-duuri. Nyt meillä on A, molli, F-duuri. Ja otetaan C, sama juttu, 1, 3, 5, 3 oktaavi ylemmäksi. Sama eihän löytyisi täältä joka välistä. Mennään tähän. Ja vikana G, G-duuri. Ja nyt näillä 4 soinnuilla me saatais tän kuulonen aikaan. Anteeksi. Eli meillä oli A-molli, F-duuri, C-duuri ja G-duuri. Eli tää on nyt tää vasemman käden kuvio. Ja koska meillä on A-molli kyseessä, niin meillä on kaikki valkoiset käytettävissä. Eli me voidaan oikealla kädellä soittaa periaatteessa ihan mitä vaan valkoista täältä, niin se sopii näiden soitujen kanssa. Kokeillaan tämmöistä, että otetaan ihan tästä 2 äänellä vaikka vaan. Sä voit soittaa mukana jos haluat. Katsotaan millainen tästä tulee. Mennään ensin 1 kierros harjoituksena. Sitten tänne taas A.
vaikka tämmönen. Sitten siihen voi ottaa lisää ääni. Otetaan niin, että oikeata kättä ei tarvitse liikuttaa. Pysytään tässä 5 sävelen sisällä. Eli A-molli olisi täälläkin. A, C, E. Ja tuohon pari 2 lisäääntä. Nää tuolta E:ltä lähtee ja nyt lähtee. Oli vähän nopea, otetaan vielä hitaampi versio. Taas 2 alkuun ja sitten mennään E:llä. Vielä hitaampi. Ja sitten lähtee E:llä. Tullaan järjestyksessä C. Hyvä B. Anteeksi B. No, näitä voi koettaa mitä itse haluaa. Oli ehkä vaikea esimerkki, mutta saitte kiinni mikä tässä on ajatuksena. Jos tykkäsit videosta, kommentoi alle, niin teen näitä jatkossakin. Kiitti, moi!